Ja Valinsinööri terve. Niin kuin tuosta putputuksesta saatatte ehkä arvata, niin sieltä on nyt tuolla stallin puolelle sellaista kalustoa, mitä ei ole täällä vielä aiemmin nähty, niin no kattokaa mikä sieltä tulee, niin kerrotaan sitten tarkemmin mitä tehdään. Niin, onhan tämä toki viime videossa pihalla nähty, mutta ei sitä täällä vielä tallin puolella on nähty aiemmin. Mahtuukohan tämä tänne? Se on vähän siinä ja tuossa. Ei tämä sisääntulo ollutkaan niin tyylikäs, mitä mä ajattelin. Kyllä se mahtuu. Semmonen sieltä sitten. Tosiaan heikkona hetkenä tuli tällainen sitten hankittua. Lähinnä nyt nuorison kulkupeliksi. Ei tästä mulle ehkä hirveästi käyttöä tällä ole, mutta voi kai tällä joskus jotakin leikkiä. Ja tai ainakin korjata. Voisi tällä aika siirrellä auton romuja tuossa pihassa varmaan, jos tarvetta olisi, mutta niin pieniä juttuja pitäisi tälle nyt tehdä, niin kokeillaan vähän värkkäillä. Tästä koneesta on toivottavasti kanavalla jo jonkinmoinen esittelyvideo nähty, mutta vielä mä en ole sitä kuvannut, eli tämä aikajana pikkusen menee tässä niin kuin tällä lailla ristiin, mutta joka tapauksessa niin tämä on siis Trapper 550, tämmönen perus Kiinan koppimönkiä. Tämähän on siis oikealta merkiltään Hisun, mutta Suomessa myydään Trapperin nimellä. Se kuulostaa ehkä kivemmalta kuin se Hisun, niin. Mutta tämmönen halvemman pään koppimönkiä. Ja tässä nyt olisi ajatuksena, että tuo tuulilasitarra pitäisi vaihtaa tuosta. Se edustaa tällaista tietynlaista ajoneuvokulttuuria ja kyllä mä varmaan silloin 15-vuotiaana Jonnena olisin kovasti mielelläni laittanut kans siihen tuommoisen Speedhunter-starran, mutta en ehkä enää tällä hetkellä, eikä nuo meidän tyttäretkään aivan yhtä innoissaan siitä ollut, niin koitetaan vaihtaa siihen vähän semmonen miedompi versio tilalle. Mutta kuitenkin niin, että laitetaan siihen joku tarra, koska ainakin edellinen omistaja sitä kommentoi, että tahtoo olla, että kun on aika korkea toi tuulilasi, että aurinko sieltä vähän häikii, niin sillä voi ihan paikkansa olla tossa kyllä, mutta ehkä vähän ylempänä se saisi kans olla, ainakin toi meidän vanhempi neiti sanoi, että pikkasen niin kuin on siinä rajoilla, että onko toi niin kuin, tuleeko se liian alas hänelle jo. Niin. Semmoista kokeillaan nyt alkuun. Sitten jatketaan muilla vähän isommilla jutuilla. Näyttäisi, että tästä varmaan voisi napsia irti nämä tulpat, mitkä kai pitää tätä lasia täältä yläpäästä. Onkohan tämä jotenkin niin, että tämä vaan alapää on pudotettu tuonne ja sitten kiristetty näillä kahdella pultilla ja tuommoisella suojajutulla tuossa, niin näytti ainakin tuolta vähän kiskaisin tuolta teipin reunaa, että se on laitettu näiden alle, niin ja siistimpiä siitä uudestakin tulee, kun laittaa tuonne alle eikä yritä leikata tuota rinkulaa pitkin tuosta, mutta nämä pyörii tyhjää tässä johtuen siitä, että niin täällä on tosiaan vastakappale tuolla. Eiköhän siitä kun kampee vähän tuota tötteröä tuosta luulisi sieltä alta löytyvän jotakin, jos ei nyt tule joku suurempi vahinko heti alkuun. Sekin voi olla. No onpas nyt. No nyt lähti. Kyllä sieltä ihan mutteri löytyy alta. No joo, koitetaan siitä pyöritellä. Helpostihan se lähti näköjään se aukeamaan. Oho. Sieltähän tuli vaikka ja mitä. Oho. Sama homma sitten tänne. Täytyy tässä samalla kyllä sanoa, että mulla tuli tuossa 3 viikon julkaisutauko videoista ja vähän niin kuin rupesi tuntumaan siltä, että on niin kuin aika helppo tavallaan jättää tekemättä videot ja kaikki nämä projektit ja muut ja näin ja jotenkin niin kuin semmoinen, että no kaikki tubettajat sitä aina sanoo, että jos tulee semmoinen pieni väli, niin se alkaa tuntua helpommalta ja helpommalta niin kuin jäädä siihen tilaan tai toisaalta niin kuin vaikeammalta niin kuin jatkaa sitä videoiden tekoa ja voi tulla niin kuin kynnystä siihen seuraavan videon tekemiseen, mutta ei siinä mitään. Lopulta sain sen vähän työlään Saarisella reissuvideon. Oi. Siinä editoitua, niin se homma lähti taas käyntiin ja mä oon tässä koko viikonlopun nyt touhannut näitä projekteja. Tästä tulee nyt useampaan videon materiaalit tältä viikonlopulta ja on ollut kyllä tosi kivaa. Täytyy sanoa, että kyllä mä vähän hullu on, mutta jotenkin mä vaan tykkään tästä värkkäillä näiden romujen kanssa kuvailla videoita, että eikä se auta kuin jatkaa sitten vaan, kerta se on aivan hauskaa hommaa. Tuo riittää, kun tuon nostaa tuosta pois ja mikäs tötterö tuo sitten.
jotenkin se liittyy tähän pyyhkijämekanismiin sitten. Onko se semmoinen joku tappi, millä se on vähän niin kuin lukittu siihen, että on joku pinta, mitä vasten se sitten niin kuin... Ei, vai onko siinä... Voisin katsoa, että onko siinä tuo... Ruiskuttelaako se siitä jotenkin, mutta ei kai tässä ollut oikein pissapoikaa mun mielestä. Se on joku tatti sitten, vaan sovitaan niin. Mutta siis tänne pyyhkijän moottorin työssä se menee kuitenkin. Niin. Voi olla, se on jollakin pultilla siinä kiinni sitten se pyyhkijän moottori. Tuosta kohtaa tai jotain. Mutta alkaako tämä nyt siis tosiaan tästä niinku irtoamaan? Tämähän lähtee ihan kivuttomasti. Mä ajattelin, että tämä tulee olemaan hirveä show irrottaa tämä teippi, mutta ei välttämättä. Onkohan niin, että tämä lähtee jopa ilman mitään lämmittelyä tai litkuja täältä. Lupaavalta näyttää kyllä ainakin tämä pää. Ehkä tää on ihan laadukasta tarraa siinä mielessä. Tää ei ole vielä mennyt kappaleiksi. Täällä mitään on tällaisia revenneitä kohtia tuolla reunassa täällä, että se vähän pisti miettimään, että kuinkahan tässä käypi. Voisi tää olla vähän kevyempää, jos olisi vähän lämmittänyt. Tää maksaa vaivaa. Nyt repesi ensimmäisen kerran tuosta. Lähti se siitä. Ei aivan täysin superergonominen työasento ole tämäkään. Jaha, noni. Sitten räpsähti. No voi. Voi. Miksi justiin tämä keskikohta, kun tämä on kaikista ikävin? Muutenkin kuin tänne meinaa yle. Aika hitaaksi menee tää teipin poistaminen sitten, kun se alkaa repeytyä tuolla lailla, mutta pikkuhiljaa kun sitä tuosta kynnellä nyppii, niin alkaa se siitä liikkumaan, mutta ehkä tässä olisi voinut joku työkalu olla hyvä olla apuna. Ja huomasin tuossa myöhemmin vasta, että se on itse asiassa aika kätevää tuonne niin kuin eturenkaiden päälle mennä seisomaan, että mä roikuin nyt tuossa oviaukossa ja se ei ollut kauhean kätevä, kun noin ovekin meinas aina välillä tulla niskaan sieltä, aina heiluu vessuun taas tuossa, niin ei ihan kaikkein paras, niin vähän tommonen puoli epämiellyttävä oli tuo työskentelyasento, mutta vähitellen se sieltä lähtee liikkeelle. Sillä lailla tässä niinku Speedhunter-starassa on kyllä pointtinsa, että kepsillä testasin, niin tämä mun mielestä kulki 55 niin kuin kepsin mukaan, että 60 tämä saisi lain mukaan kulkea tällainen vehje, niin jonkinlaista nopeuden metsästystä siinä kyllä ihan tekee mieli tehdäkin siinä kohtaa, jos ei tällä aivan edes sitä 60 pääse sitten. Tästä näkee muuten, kun tuli tää reikä tähän, niin tämän tuulilasin rakenteenkin ei ole siis laminoitua niin kuin autojen tuulilasit, vaan tää on yhdestä palasta. Mä en tiedä, onko tämä edes lasia, mutta kyllä tämä vissiin on lasia kuitenkin. Ja täällä luki, että tempered, eli karkastua. Eli jos tuolla töräyttää johonkin, että lasi hajoaa, niin se vissiin tulee sitten murusina syliin siinä kohtaa, jos toi on niin kuin tosiaan yksiosainen karkastun lasi. Eikö se niin oo? Ehkä vanha teippi oli semmonen, se on justiin tuosta reven, onkohan toi 12,5 senttiä. Otetaan toinen puoli vielä. Täällä se on 16, mutta ei se tosiaan välttämättä ihan suorassa ole ollut. Noin 16 olisi tuolla ja se raja menee niin tossa. Koitetaan laittaa vähän suurempaa. Ja olisikohan se sitten 10 senttiä ehkä. 9 voisi riittää. Ja että mitäkö teippiä mä tuohon sitten ostin tilalle, niin no mä kävin tuolla sisustusosastolla DC-fixiä ostin. Tätähän nyt yleensä käytetään kyllä sisätiloissa. Meilläkin on toi ruokapöytä ja niin taisimme päällystää sen sähköpöytäprojektin pöydäkin tällä, mitkä on kanavalla tehty, niin tämmöstä ihan perusmustaa. Mä tässä vähän katsoin, että eikä tässä nyt vaan ole jotenkin kuviointia, mutta ehkä siinä vaan jotenkin on tollainen, että vähän näyttää siltä, mutta ehkä se on kuitenkin mustaa. Niin, tää oli vaan 7,90 ja näin, niin tätä oli aika helppo hakea kuin se, että olisi lähtenyt jostakin teippifirmoista kyselemään jotenkin suikaletta, niin jos tämä nyt sitten pysyisi jonkun aikaa tuossa paikallansa, niin kokeillaan. Hyvin tämä on ainakin noissa huonekalussa tuntunut sisällä pysyvän, mutta että miten se tosiaan se
pakkanen ja tämmöiset olosuhteet sitten ja pesuaineet sitten sille tekee, niin sen aika näyttää. Mutta tää oli siis 45 senttiä kertaa 2 metriä, niin kyllä se pari metriä nyt luulisi riittävän tuohon. Tästä saa tehtyä vaikka toisenkin sitten, jos menee ensimmäinen pilalle. Vähän tällainen jo haalistunut ja naarmunen tuo punainen väri, mutta en mä tiedä, olisiko tämä se ajoneuvo, mitä ei nyt myllytetä ja laiteta oikein sillaa hyväksi, koska tämähän on tällaista niinku muovia, joka on värjätty läpi, niin ei se ehkä maksa vaivaa ruveta sitä kiillottelemaan ja parantelemaan. Niin. Ellei se hulluus sitten taas iske jossakin vaiheessa. No, ehkä tässä on tähdellisimpiäkin projektia tulos. Koitetaan pitää tämä enemmän tämmöisenä niin kuin työkoneena ehkä sitten. Paitsi, että minkäänmoista hommaa se teippaus olisi. Tässä olisi kyllä erinomainen kohde vähän kokeilla ja harjoitella. Kuin sitten jonnekin näyttelyvehkeenä. Mäpäs nyt vähän putsaan tuota lasia ensin jollakin. Otetaan perinteinen laimennettu IPA käyttöön. Oli niin märkää sotkusta tuolla pihalla, että mä en viittinyt tätä edes pestä tätä konetta tosiaan tätä hommaa varten. Onko noin osa noista sotkuista niin tuolla sisäpuolella vissiin? Ok. Vähän vielä teipistä jäänyt tuollaisia pieniä liimanpaloja tuohon. Pitäisi saada aika hyväksi tuo kohta, koska tuoltahan sitten kun tosiaan joutuu vähän leikkailemaan sitä, niin sieltähän se varmaan sitten alkaa antaa periksi ekana. Niin, ei kyllä mä valehtelin, kyllähän tässä pissapoika on, se on tossa se suutin tuossa varressa, niin rupesin vielä katsomaan tuota letkua, mikä tuossa menee, että kai siinä joku on. No joo, mä koitin teipata nämä päädyt tänne oikealle korkeudelle ja nyt on kyllä sitten mielenkiintoista, että miten siitä eteenpäin. koska. Tuo ei toimi millään halua pysyä tuolla jemmas. Olisiko pitänyt aloittaa nyt tuolta toisesta päästä. Tää ei kyllä nyt ei tuu kyllä onnistumaan. Ei ole tosiaan kyllä kauhean varma fiilis, mutta ei tässä auta mikään muu kuin lähteä nyt vain liimailemaan tuota pikkuhiljaa paikallensa. Jostakin se on vain aloitettava ja katsotaan paljonko tulee virheitä. Voisiko se mennä jotenkin näin, että koettaisiin saada tuon alareunan tuosta ensin. Siitä sitten takuta eteenpäin. En tiedä yhtään, onko se kuinka suoras vai ei. Ei se ehkä aivan paha ole, mutta ei hyväkään. Sellaista pientä toivoa paremmasta rupesi olemaan, kun sai tuota alareunaa pikkuisen kiinniteltyä paikallensa ja näki, että se tasoittuu. Pientä kuplaa meinaa jäädä tuohon, mutta ei aivan pahasti. Tarvitsisi jonkun nosturin itselleen, että saisi tehtyä. Ei tuolla katollekaan oikein viitti mennä makaamaan. Siitä katkoterähän katkaisin uuden terän ja nimensä mukaisesti. Ja Nuos keskikohdan leikkelyys mä käytin ihan vain tällaista valeinsinöörin näppituntumaa. No nyt päästiin jo siihen vaiheeseen, että saa leikellä tuolta reunolta noita ylimääräisiä paloja pois, niin sehän heti jo kaunistaa tätä hommaa huomattavasti. Ja vaikkei tämmöinen varsinaisesti mitään niin kuin sellaista kunnon autoteippiä on, niin kyllä tämäkin tuohon lämpöön jonkun verran reagoi, että sitä pikkusen pystyy sillä kiristelemään, jos on tarvetta. No jaa, enpä tiedä. Ei se ainakaan sen kummempi ole kuin se vanhakaan, mutta tekstiä ei nyt ole, niin saavutettiin se mitä haluttiin. Sitten se ei nyt vielä ole kiinni mitään niitä pidikkeitä, mitkä siihen kuuluu, mutta kyllä siihen kuplia jäi jonkin verran. Mä niitä vähän koitin piikitellä siitä ja sitten lämmittää ja kyllä ne vähän sillä vähenikin, mutta tämän laitteen yleisilmeeseen täysin sopiva teippaus. Mutta kyllä oli vaikea tuo, se oli noin ikävän korkeassa paikkaa tuo, eikä ollut hyvää pääsyä sinne, niin hankala. Jees. Vähän näkyy, että toi keskikohta taisi tulla vähän alemmaksi kuin noi reunat, eli kun mä sen niin kuin siihen tavallaan yritin saada ensin kiinni ja sitten noi reunat kohdalla se tuli vähän liian alas toi keskiosa, mutta ei se nyt haittaa mitään. No jos äsken touhuttiin vähän turhankin korkealla tuolla katon rajassa, niin nyt tulee sitten vähän turhan alas. Eli seuraavaksi pitäisi tutkia tätä puskuriasiaa tässä autossa, nimittäin tuosta on
haljennut aika ikävästi tuo puskuri, tai tää nyt on tämmönen oikeastaan muovi tämmönen verhoilu tuossa niin kuin varsinaisen metallipuskurin päällä. Niin tuo pitäisi siihen uusia. Mulla on siihen uusi kappale täällä. Tää on ihan täysin uusi varausa tähän. Ja kun ostin tämän mönkiän, niin siinä huomasin, kun oltiin tätä katsoa sitä, mikä tuo on tuosta haljennut. Ja myyjä sitten itse asiassa mulle toimitti tähän uuden tämän. Hän ei ollut ilmeisesti huomannut, että siinä tollanen on, mutta en tiedä mikä mysteerihahmo tätä on sitten korjannut, koska jotenkin liimajämiä tuossa on, mutta tosiaan ei ollut tietoa, mistä se on tullut. Joo, mutta nyt otetaan se pois ja korjataan. Tässä on tällainen mahdoton lisävalo tässä keulalla, niin sen kiinnityshän on tuossa halkeamaan kohdassa, ja täältä kun sitä kattelin täältä, niin mahtuuko kamera tänne väliin? Se on pultilla vedetty läpi kyllä tästä karjapuskurista, tai mikä onkaan, niin ihan asiallisesti varmasti pysyy lamppu tukevasti paikallansa, mutta mä luulen, että tähän muoviosaan, minkä läpi toi pultti menee, niin siihen on vaan tehty niinku reikä siihen, ja sitten toi, mihinkä ikinä se on osunutkaan, niin toi lampun kiinnikin on sitten varmaan murjonut ton muovin tuosta rikki. Mutta pitää varmaan toi valo nyt tuosta irrottaa ensiksi. Jaa, mä olin ihan pro-hengessä näköjään jättänyt painamatta tallennuksen päälle, tai se on aina, joskus mä niinku laitan tuohon telineeseen ja jätän sen tarkoituksella päälle, ja joskus mä katkaisen välissä, ja sitten joskus menee sekaisin, että kuinkahan päin se nyt mahtoo ollakaan, mutta nyt oli näköjään käynyt niin. Mutta ei mitään hätää, mä oon nyt vaan tuon valon täältä ruuvannut irti, niin mä näytän. Se oli tosiaan tommosilla pulteilla, jossa on sitten vielä vähän kummia siinä mukana, niin se oli sekä tuosta muovipuskurista että sitten tuosta karjapuskurista tai tuosta raudasta vedetty läpi tuolla pitkällä pultilla, ja sieltähän se irtos ihan ok. Sitten ei nyt tuosta kauaksi saa, kun se pitäisi muuten tuolta umpion takaa sitten irrotella noin sähköt, niin koitetaan pitää se nyt tuossa vaan sitten pyörimässä samalla kun värkätään. Pitäisi varmaan sitten onkohan noi vilkut sitten, mitkä tuolla on tuolla sivuissa, niin ne napata tuosta pois. Siellä näyttäisi olevan tollanen hyvinkin alkeellisen näköinen tuollainen kiinnitys parilla ruuvilla tuolla, niin napataan nuo tuolta irti. Tuntuu näissä vehkeissä kyllä, että kaikki on vähän kasattu sillä lailla, että vähän niin kuin mä olisin tehnyt, että sellaisilla niin kuin isolla pultilla ja tiivisteillä ja kotikutoisilla systeemillä, mutta mikäs siinä, kunhan toimii, niin tehkööt sitten niin, sitten premium-autovalmistajat tekee sitten eri lailla. Eiku hei, mä perun puheeni. Ne olikin tässä vilkussa kiinteästi kiinni nämä, kun se jotenkin näytti siltä, että tämä olisi semmoinen niin kuin erillinen muovipala, joka niin kuin sitten painaa tätä paikallensa, mutta nämä olikin kaikki kiinni tässä vilkussa kiinni, niin ei mitään, ihan ok. Näyttää olevan useammalla tuommoisella kuusijokolopultilla kiinni nyt sitten toi muovikehikko tossa. Ja no kurkataan tuonne alle vähän. Täällä alla tossa näkyy esimerkiksi yksi pultti, millä se on kiinni. Ja sitten kun katsotaan tätä toisen puolen vastaavaa, niin onkohan tämä siellä niin kuin samassa tuntemattomassa asiassa niin vääntynyt aivan mutkalle tuo pultti tuosta. Tuo on muuten varmaan jännä avata, että mitä sieltä löytyy sitten ja lähteekö se tuosta irti ilman mitään vähän räväkämpää työkalua. Tuossa näkyy tuossa samalla reissulla tainnut tulla osumaan tänne näin. Sitten pitäisi tuosta vähän fiksata ja laittaa maalia päälle. Tämä oli näköjään H5. Joo, koitetaan sillä aukoa. No, tämä nyt onkin täällä jo näköjään se vähän niin kuin valmiiksi irti täältä päädystä. Muistetaan panna kerrankin suojalasi päähän. Ei tuu kaikki silmille. Kenties. Tämä paremman näköinen pultti aukeaa ihan loogisesti. Katsotaan, katkeeko tämä sisälle vai mitä tämä, saako tästä mitään otetta ylipäänsäkään. Huonolta vaikuttaa. No nyt vähän melkein sain. Ei, tämähän on aivan töttöröä. Pitääköhän se vaan repiä tuosta yli sitten. Mitäs täällä oli muita? Alkaako olla, että nyt on enää vain tuo sitten viimeinen täältä kiinni, joka ei tosiaan kyllä. Noniin, irtos se puskuri, kun väänsin ruuvarilla tuota kiinnitystä tuosta
sillä lailla, että se tuli siitä ylitte sitten. Niin. Se on nyt siinä ja kattokaavas nyt sitten. Tossa on niinku toi ehjäkiinnike, tuolta sen pitäisi näyttää. Tässä on sitten tämä toinen. Se on tosiaan aavistuksen vinossa tuo pultti siinä. Katsotaan, jos mä sitä vähän vääntelen ja nuijin, että mahtaisiko se siitä kuinka hyvin oijeta. No kyllä mä taisin saada sen nyt suurin piirtein suoristettua. Eli tästä jos nyt vertaatte tuolla ja tuo on nyt se siis suoristettu ja näkyykö toinen mitä, tuossa on se toinen. Niin ehkä se on ihan ok. Vähän se kaipailee nyt jotakin maalia tuohon päälle. Täytyy jotenkin virittää. No niin, erinäisiä liemiä on liemitelty taas. Tuossa on harmaa liemi. Sitä on päätynyt myös tuohon kiinnikkeeseen. Eli kyllä se nyt siinä ihan ok. Mä sen putsasin tosiaan ensin semmosella metalliharja sydämillä ja sitten mä oikein fosforihapolla sen vielä käsittelin ja tuosta annan vähän kuumaa ilmaa sille niskaan, niin alkas tapahtumahan. Siitä tuli ihan siistiä. Nyt sitten tuota epoksia päälle, 2 komponenttia ja on sitäkin nyt tuossa sitten lämmitellyt vielä, että jotakin kovettumista lähtisi tapahtumaan, mutta tämä perinteinen aikatauluhaaste tässä nyt taas on lähinnä nyt sen takia, että jälkikasvu haluaisi tällä aamulla ajaa kouluun ja nyt ollaan sunnuntai-illassa tässä, niin pitäisi saada tuo nyt sillä suojattua ja kasattua, että sitten on käyttövalmis huomenna. Mutta tässä kun ollaan, niin tuosta kun katsotte tuota syyläriä, niin siellähän on pahvia välissä, mikä on varmasti aivan hyvä juttu talveksi laittaa tuonne, niin tämä lämpiä ei ole nimittäin nyt tuossa nollakeleillä ja vähän plussaakin kun on ollut, niin ei ole vieläkään yhtään niin kuin kuumenemisen merkkejä osoittanut, että aika vähän on ne tolpat noussut tuolla mittaristossa vieläkin, niin. Mutta nyt mä otan nuo tuosta kyllä pois. Näyttää, että ne on sinne vaan. Ainakin tuolla näyttää, että on nippusidettä tuolla ylhäällä ja osa voi olla, että on vaan tungettu tuonne väliin. Vielä sotken varmasti tuolla maalilla. En oikein vielä tiedä tästä tämän nostamisesta, että kuinka tämä ei nyt aivan kauhean hyvin niin kuin istahda tähän nosturille tämä akseliväli tässä, mutta täytyypä nyt katsoa kuinka sen kanssa sitten tarvittaisiin tehdään. Niin. Ja tietysti jos tuonne riittävän paljon vain saa jotakin koroketta, niin kyllähän sen sitten saa nostettua, mutta ei nyt aivan hyvin tuonne väliin niin kuin istahda tuo nosturi, eikä nyt aivan oikein niinkään, että saisi niin kuin pyörillänsä nostettua. Niin just sillä typerästi niin lyhyt tai pitkä tämä vempain on. Mä oon niin rajulla päällä, että mä vaan katkon nämä nippusitet enkä irrota ehjänä, että tuhlataan nyt monta hyvää nippusidettä tässä. Sieltä tuli ensimmäinen pahvi pois. Joo. Noin. Ja sitten myös vielä tuolla. Varovainen pitää olla, ettei puhko tuonne jäähdyttimeen reikiä. Olisi sieltä. En tiedä. On niin hyvät valmiit palat, että melkein tekisi mieli säästää nämä. Täytyisi leikata sitten ensi kerralla. Mutta hukas ne on sitten syksyllä jo. Tässä oli jännää tällaista aika kovaa. Tää on jotenkin polyuretaanimaalia varmaan, mitä tähän on niin kuin vedetty päälle. Vähän tämmöistä niinku, mitä bedlineria, mitä se on tämä, tai raptoria. Niin jotain sen tyylistä tossa on mun mielestä tässä rungossa ja tässä puskurissa ja kaikessa. Laitoin noi puskurit tohon vierekkäin tuolla lailla, koska melkein arvasinkin tämän, että tämä uusi on vain tämä pelkkä muoviosa, niin siihen pitää siirtää tuosta vanhasta siis nämä kaikki kiinnikkeet ja sitten tuo, onko tuo sitten rekisterikilven paikka vai mikä tuo sitten tuossa on tuo, niin swappaillaanpa ne nyt sitten tuohon. No joo, yllätys, mennessä vähän aika tässä loppua, niin napsuttelin tuon nyt kiinni tuonne paikallensa, niin mä näytän nyt vain lopputuloksen ennen kuin mä putputtelen sitten tuonne pihalle tuosta. Tältä tämä näyttää, siellä on nyt uusi puskuri paikallansa. Ei oo enää haalaki tuosta kohdasta. Mä nyt käänsin tätä lisäpitkääkin yhden napsun alaspäin, niin nyt se ehkä saattaa osua vähän paremmin tienpintaan. Ja sekin nyt meni jollakin lailla se rikkinäinen ruuvi, tai siis se kiinnityspiste tuolta, niin pistin siihen uuden jonkun kilopultin sinne paikalleensa, niin kyllä se sillä kiristyi aivan ok.
Ja tänne pitää kyllä, jotenkin tuonne pitäisi joku kolmionmallinen muovinpala tai sitten veistää jostakin tuosta jääkiekosta tai jostakin joku pala tänne väliin, että tää niinku tietysti ei kauhean hyvä välttämättä ole tälle muovipuskurille, kun se vähän tuossa puristaa sitten kuitenkin tuo valon kiinnike, niin en tiedä rikkoako se sitten pelkästä tärinästä, mutta sitten jos joku pökkäys taas tulee, niin sitten se ainakin hajoaa. Nämä vilkut istu tosi huonosti tohon. Täällä on ihan niinku tuolla on iso rako tuolla. Että ei nyt tullut katsottua siinä vanhassa, että oliko ne noin, mutta en mä nyt usko. Tuossa on jotenkin sotkuakin, mutta jotenkin hölmö, kun ne jää tuonne syvälle ja näin, mutta voi olla, että ne on tuolla sitten ollut jo tehtaalta lähtien, mutta vähän jotenkin tuntuu, että oliko tuo muotti vähän niin kuin sinne päin tällä muoviosalla sitten, kun ei tuntunut uppoavan tuonne koloonsa kunnolla. Ajattelisin, että ne tulisi tähän niin kuin samalle tasalle kuitenkin. Ja tuolla on tosiaan isompi rako tuolla kuin vaikka tuolla. Tuolla on iso rako, tuolla on aika pieni. En tiedä. Pitää ehkä fiksata myöhemmin sitten, mutta nyt ei ole aikaa. Samoin pitää myöhemmin fiksata, kun täältä on tipahtanut jo vähän noita äänieristejuttuja. Tuosta ensimmäinen, tuo keskimmäinenkin oli vähän huonosti, niin vähän pökin sitä sinne paremmin kiinni, mutta näin se ei oikein ole liima ollut riittävän pitävää. Niin tietysti ne voisi sitten yrittää tehdä vielä tiiviimmät, jos noita tuossa kerran joutuu värkkäämään, niin ettei jää noita rakoja tunne, mitä siellä nyt on. All rightista. Jos jaksot katsella tänne asti, niin hei, aivan mahtavaa. Saat ottaa mun luvalla nyt yhden reippauspullan. Mä en kyllä saa ottaa, mä olin niin tukevassa kunnossa tälläkin videolla, mutta voitte muut ottaa munkin puolesta, niin pysytte komiana, niin nähdään sitten taas seuraavalla pätkällä.